alkan nyt. No niin, tervetuloa tähän Euroopan kvanttiviikko-sessioon, eli tällainen opetussessio. Euroopan kvanttiviikkohan tämän kvanttilippulaivan, Euroopan kvanttilippulaivan, jonka logo tässä näkyy tässä oikeassa alakulmassa, järjestämä viikon kestävä tapahtumasarja, jossa on tähän lippulaivaan liittyviä esityksiä. Niitä on hyvin niin kuin korkean tason esityksiä, ikään kuin tavallaan tästä, niin kuin, miten koko lippulaivaa ohjataan. Sitten on näitä eri projekteja, joita siellä on, muistaakseni 19 rahoitettua projektia, ja miten niissä on tullut tieteellisiä tuloksia. Ja sitten yhtenä hyvin tärkeänä tietysti on tämä koulutussessiot, jonka osana nyt tämä puhe sitten on. Eli tässä pyritään nyt sitten kertomaan kvanttimekaniikasta, kvanttiteknologiasta sellaisille henkilöille, joilla ei nyt niin suurta teknistä osaamista ole, ja etenkin sitten niin kuin koululaisille, jotta koululaiset sitten näkisivät vähän, että minkälaista tämä on käytännössä, ja voisi mahdollisesti innostua sitten opiskelemaan lisää tätä mielenkiintoista alaa. Ja tosiaan tässä, mä olen Mikko Möttönen, kvanttiteknologian professori Aalto-yliopistossa ja VTT:llä, ja niin mä nyt pidän teille tämän session tässä, seuraavan 45 minuuttia, ja tämän pääjärjestäjänä tässä toimii Turun yliopistossa Suomen sessiossa, ja Aalto-yliopisto nyt ollaan oltu myös mukana, ja tämä kvanttiteknologian huippuyksikön logo kanssa näkyy tämä QTF-logo tässä alhaalla, sen sateenvarjon alla myös tätä tehdään. Ja jos tulee kysymyksiä, niin pistäkää mielellään, vaikka voitte kysyä ihan suoraan ottamalla mikrofonin pois mutelta, mutta myös voi laittaa chattia, mä en välttämättä pysty tässä niin tiuhaan katsomaan, että se voi mennä ohi, mutta katsotaan sitten vaikka vielä lopussa sieltä chatistakin, jos sieltä on jäänyt jotain kysymyksiä. Okei, no mennään nyt itse asiaan, eli puhutaan kvanttiteknologiasta ja sen mahdollisista sovellusalueista ja sitten vähän, että miten sitä voisi koululaisetkin päästä niin kuin käsiksi lisää siihen. Ja mutta aloitetaan nyt kvanttifysiikasta ja kvanttiteknologiasta, siis kvanttifysiikka ensimmäisenä. Ja sehän on semmoinen fysiikan osa-alue, joka on noin 100 vuotta sitten vasta keksitty, että tällainen on olemassa. Ja niin sitä ei hirveästi vielä lukioissa minun käsityksen mukaan opeteta, että ainoastaan ollaan käyty sitten vähän pitämässä luentoja eri lukioissa sitten täältä yliopistosta päin, ja vähän niin kuin johdateltu tähän, ja niin sitä mainitaan joillakin muistaakseni oli joku modernin fysiikan kurssi itsenäinen, missä mainittiin siitä, mutta käytännössä ei sitä niin kuin kerrottu sen tarkemmin, että miten sitä voidaan käyttää. Okei, mutta lähdetään kvanttifysiikan tämmöistä perusajatuksesta tai perusperiaatteesta liikkeelle, jota kutsutaan superpositioksi, eli kun ajatellaan näitä semmoisia niin mitä tahansa fysikaalisia systeemeitä oikeastaan, niin jos me ajatellaan, että sitä otetaan kaikki energia pois, niin silloin se systeemi on niin kuin minimienergiassaan. Ja niin itse asiassa nyt sitten käy ilmi, että se systeemi ei voikaan ottaa vastaan mitä tahansa energiaa siinä vaiheessa itselleen, vaan siellä on tämmöinen niin kuin itse asiassa tämmöinen energiakvantti, tämmöinen pieni mahdollinen energia, mikä voidaan siihen systeemiin sitten lisätä. Eli siellä on tavallaan se perus nolla, voidaan sanoa, että se on nolla energian taso. Energian nollapistehän voidaan määritellä vapaasti fysiikan periaatteiden mukaan. Sillä voi olla nolla energian taso ja sitten se seuraava. Okei, sitten toki seuraava. Mutta siellä on tämä äärellinen väli. Ja nyt kvanttifysiikka nimenomaan, sen avulla voidaan nämä energiavälit ja miten se systeemi käyttäytyy tässä niin kuin yksittäisillä energiatasoilla, niin kvanttifysiikka kuvaa sitä, miten ne syntyy ja mitkä ne on ja miten se käyttäytyy. No ajatellaan nyt, että meillä on esimerkiksi 2 tällaista kvanttimekaanista energiatasoa. Niin tämä superpositio siis tarkoittaa sitä, että
kun se systeemi, jos ajatellaan, että se tekee transitiota täältä, eli sitä siirretään siltä nollaenergialta sinne seuraavalle energiatasolle, niin sitä nyt kuvataan tässä kalvolla tämmöisenä niin kuin ikään kuin kahtena hiukkasena, joilla voisi olla kahdessa eri paikassa, joilla voisi olla kaksi eri väriä. Esimerkiksi tämä väri nyt voisi tarkoittaa sitä, vaikka kuinka paljon sillä on sitä energiaa siinä systeemissä, että onko se 0 tai sitten 1. Ja superpositio sitten tarkoittaa taas sitä, että toisin kuin klassisissa systeemeissä, jossa se siis olisi vaan jomman kumman värinen tai jommassa kummassa paikassa tai jommalla kummalla tasolla, niin se voikin olla tällaisessa niin sanotussa superpositiotilassa, jossa siinä on jonkin verran, se on siellä alimmalla tasolla ja jonkin verran siellä ylemmällä tasolla. Eli se ei ole sillä tavalla, että se on jommassa kummassa, me ei vaan tiedetä sitä, vaan oikeasti se systeemi on siis yhtä aikaa niillä molemmilla tasoilla. Ja tätä kutsutaan superpositioksi, eli se pystyy olemaan tosiaankin tämmöisissä tiloissa, ja tämä sitten tekee sitä kvanttifysiikasta hyvin niin kuin erilaisen kuin klassisessa fysiikassa joissakin tapauksissa. Joissakin tapauksissa itse asiassa kvanttifysiikka niin kuin ja klassinen fysiikka molemmat ennustaa lähes samat ratkaisut, mutta täytyy sitten, kun mennään sinne hyvin pieniin energioihin, niin sitten siellä me nähdään nämä yksittäiset tasot. No, tämä on superpositio, ja niin itse tähän superpositioon sitten liittyy siis se kanssa, että kun tämä kvanttimekaniikka, niin sitä tosiaan tapahtuu yksittäisissä hiukkasissa, eli yksittäinen hiukkanen voi olla vaikka kahdessa eri paikassa yhtä aikaa, tai se voi olla kahdessa eri värähtelytilassa yhtä aikaa, mutta se ei välttämättä ole hiukkasia, se voi olla joku laitekin. Me tullaan myöhemmin siihen, esimerkiksi voi olla sähköinen laite, joka on näissä tasoissa. Mutta tämä lähti tavallaan silloin 100 vuotta sitten näistä hiukkasista, ajateltiin, että elektronit on hiukkasia ja mitäs sitten. Ja sitten huomattiin, että kvanttimekaniikka itse asiassa pätee, sen kvanttimekaniikan lait siis toimii sekä hiukkasille että sitten aalloille. Ja aaltoja niin kuin silloin, ja nykyäänkin tietysti ajatellaan niitä monessa eri paikkaa, voi olla merenaaltoja, kaikki on nähnyt niitä, ne on siis niiden niin kuin monen hiukkasen niin kuin liikettä. Tästä voi olla sähkömagneettisia aaltoja, vaikka mikroaaltouunissa, kun sitä käristetään sitä pihviä vaikka siellä, tai voi olla tofupihvikin, niin sieltä tulee sitten mikroaaltoja. Ja itse asiassa tämä aaltoliike, niin kun mennään sitten ajatella, että mikä on se pienin mahdollinen aaltoliike, mikä voidaan pienimmällä energialla saada aikaan, niin sieltä syntyykin sitten myös hiukkasluonne sille aallolle. Eli tavallaan kun se viritetään se aaltoliikkeen nollaenergiasta siihen seuraavaan energiakvanttiin, se tila, niin se alkaakin käyttäytymään myös kuten hiukkanen. Eli sillä on tämmöinen tietty energia sillä aallolla. Ja toisinpäin kanssa ne hiukkaset, kun hiukkanen sitten liikkuu jossakin, niin itse asiassa sitä liikettä voidaan kuvata tämmöisellä samantyyppisellä aaltomaisella liikkeellä kuin sitten vaikka näitä meren aaltoja. Ja tässä on niin tämmöinen klassinen esimerkki, mikä tässä otetaan, on tämmöinen niin sanottu kaksoisrakokoe. Eli me ajatellaan tätä sillä tavalla nyt tässä, että tämä harmaa osa tässä on tämmöinen niin kuin varjosti. Eli siitä nämä aallot ei pääse läpi. Ne niin kuin kimpoisi takaisin sitten siitä, tai sitten ne jäisi siihen loukkuun. Mutta siinä on reikiä tässä varjostimessa, joista aallot pääsee läpi. Ja nyt jos täältä tulee, ajatellaan nyt, että sieltä voisi tulla vaikka aluksi ihan normaalia klassista aaltoliikettä, vaikka me heitetään kivi lampeen, ja sitten sitä kohdasta, mihin se kivi tipahtaa, niin lähtee aaltoja ulospäin. Tämä voisi olla semmoinen. Nyt jos se tulee tämmöisen varjostimen kohdalle, niin itse asiassa miten siinä käy, on se, että tästä varjostimesta alkaa sitten syntymään uusia tämmöisiä aaltoliikkeitä. Kahden reijän kohdalta tässä varjostimessa alkaa syntymään uusia aaltoliikkeitä. Jos me katsotaan sitä tällä vähän kauempana, niin sinne ei muodostukaan vaan kahta tämmöistä möykkyä, niin kuin tavallaan niitä aaltoja niiden reitien kohdalle, vaan ne aallot interferoi. Tämä on lukiostakin tuttu, että jos tulee aallot, jotka on samassa vaiheessa, kun ne yhtyy, ne voimistaa toisiaan. Jos ne on eri vaiheissa, niin ne kumoaa toisiaan. Puhutaan konstruktiivisesta ja destruktiivisesta interferenssistä fysiikan kursseilla. Ja nyt tämän takia tänne ei synnykään siis kahta semmoista, vaan semmoista möykkyä, vaan tänne syntyy tämmöinen niin sanottu interferenssikuvio. Eli ne kohdat täällä niin tavallaan mittavarjostimella täällä alhaalla, niin jos ne aallot vahvistaa toisiaan, niin syntyy
syntyy suurempi aalto. Ja ne, missä ne kumoaa toiseen, syntyykin pienempi aalto, tai ei aaltoa jopa ollenkaan. Ja näin käy siis normaaleille aaltoliikkeille, mitä me ajatellaan vaikka ne lammen aalloille. Mutta toisaalta näin myös ollaan havaittu, että näin käy yksittäisille elektroneille, yksittäisille hiukkasille, jopa tämmöisiä isoja molekyylejä, jopa muistaakseni viruksiakin on lähetetty tämmöisestä kaksoisraosta ja nähty, että sinne syntyy tämmöinen interferenssikuvio. Ja tämä on niin kuin sanoin, klassinen esimerkki siitä, että kuinka tämmöiset niin kuin hiukkaset voi käyttäytyä kuten aallot, ja toisinpäin taas tietysti aallot voi myös käyttäytyä kuten hiukkaset. Tätä kutsutaan aaltohiukkasdualismiksi. Ja tämä on niin kuin yksi tämmöinen koe, mutta toisaalta kvanttiteknologiassa, mikä on tärkeämpi, me tullaan siihen kohta myöhemmin, on tärkeämpi ajatella näitä kvanttimekaanisia tasoja ja miten niitä hallitaan sitten näissä hyvin hallituissa systeemeissä. Okei, ja sitten yksi tämmöinen tärkeä konsepti on niin kutsuttu lomittuminen. Ja mitä se lomittuminen nyt tarkoittaa? Se on jotakin kanssa, mitä klassisessa fysiikassa ei ole olemassa. Eli se tarkoittaa sitä, että sen sijaan, että meillä olisi yksi kvanttisysteemi, missä vaikka nyt voisi olla ne 2 tasoa, voisi olla se vaikka se liila tai vihreä taso, ja sen sijaan, että meillä olisi vain yksi hiukkanen, meillä onkin 2. Ja nyt ne 2 hiukkasta yhdessä siis voi muodostaa erilaisia kombinaatioita, vaikka liila, vihreä, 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 liila, liila, vihreä, liila. Niin nämä kombinaatiot nyt ei olekaan niin kuin pelkästään niin kuin just näitä 4 mahdollisuutta, mitä mä sanoin, vaan nekin voi olla tämmöisessä superpositiotilassa. Eli sinne voi tulla tämmöinen superpositio, vaikka että liila, vihreä, jonkun verran, vihreä, liila, sitten taas jonkun toisen verran. Ja silloin me ei voidakaan enää erottaa sitä, että okei, hetkinen, se hiukkanen 1 oli tämmöisessä tilassa ja hiukkanen 2 tämmöisessä, vaan ne muodostaa yhdessä ne 2 hiukkasta yhteisen tilan, jossa on tämmöinen niin kutsuttu lomittumisominaisuus, koska niillä on niin kuin hyvin vahva korrelaatio keskenään. Eli jos me tiedetään, että se hiukkanen 1 oli vihreä, niin hiukkanen 2 on pakko olla silloin liila, jos ne oli tämmöisessä tilassa, että liila, vihreä plus vihreä, liila. Ja tämä on sitä lomittumista, eli tosiaankaan sitä kummankaan hiukkasen tilaa ei ole tavallaan niin kuin hyvin määritelty, että onko se vihreä vai liila, mutta jos toinen hiukkanen tiedetään, niin silloin me tiedetään, mikä se toinenkin oli. Eikö niin? Tai toinen tila tiedetään, niin silloin me tiedetään, mikä se toinenkin tila, oliko se vihreä vai liila. Ja nyt näitä sitten näitä lomittuneita tiloja sitten niin kuin jotenkin ajatellaan, että miten voi olla, että ei ole ennalta määrätty sitä, ja sitten mitäs jos me viedäänkin se toinen hiukkanen tai se toinen systeemi, mikä on sellainen liila tai vihreässä tilassa hyvin kauaksi, no mitä sitten tapahtuu? Ja itse asiassa tapahtuu niin, että se toimii täysin samalla tavalla. Jos se toinen oli vihreä, se toinen on pakko sitten olla liila. Se ei riipu välimatkasta, se lomittuminen, ja sen takia on tullut tämmöisiä ajatuksia, että tapahtuuko siinä jotakin vuorovaikutusta niiden hiukkasten välillä niin kuin koko ajan, mutta oikea tapa sitä voi ajatella semmoisena yhtenä tilana, joka ei nyt olekaan lokaalista, ne ei olekaan ihan vaan yhdessä paikassa sitä lomittumista tapahtuu, vaan se on tämmöinen niin kuin, ikään kuin hajautettu paikassa oleva yhteinen tila. Okei. No tästä nyt mennään sitten taas, mä jo melkein puhuin teille tästä niin kutsutusta mittauksesta. Eli nyt sitten te voitte miettiä, että okei, onpas tämä ihmeellistä tämä kvanttimekaniikka, että voi olla yhtä aikaa liila ja vihreä, mutta jos vaikka sitten sä katsot jotakin systeemiä, niin et sä kyllä näe sitten liila ja vihreitä yhtä aikaa, vaan kyllä se niin kuin sitten jompikumpi on. Ainakin niin kuin toisaiseksi näin on käynyt meille. Ja no siinä tullaan sitten tämmöiseen mittauksen periaatteeseen tässä kvanttimekaniikassa, että jos me mitataan sitä kvanttisysteemiä, se voi siis olla se yksi hiukkanen tai se voi olla joku sähköpiiri tai mikä tahansa systeemi, jos me pystytään mittaamaan sen joku ominaisuus, niin silloin se systeemi romahtaa
semmoiseen tilaan, mikä vastaa sitä ominaisuutta. Otetaan tässä nyt esimerkki vaikka nyt näistä tämmöisistä erilaisista tunnetiloista. Tämä on niin kuin nyt tunnetila ei yleensä ole kvanttimekaaninen ominaisuus, mutta tässä nyt halutaan ottaa tämmöinen esimerkki. Me voitaisiin tietysti kutsua vaikka tilaa, sitä alinta energian tilaa tämmöiseksi iloiseksi tilaksi ja seuraavaa vähän vihaisemmaksi tilaksi ja sitä seuraavaa tämmöiseksi tyytymättömäksi tilaksi. Mutta niin ajatellaan, että meillä on vaikka 5 tämmöistä eri tilaa ja me nyt ollaan vaan kuvattu niitä tämmöisillä erilaisilla tunteilla, että onko tämä ällistynyt vai niin kuin hymyilevä ja näin edespäin. Ja siis me ei tiedetä, missä näistä tiloista se systeemi on. Sanotaan, että se on pikkasen jokaisessa. Mutta sitten kun me mitataan, jos se meidän mittalaite pystyy siis erottelemaan nämä eri tilat, se antaa yhden vastauksen se mittalaite. Se ei anna sellaista vastausta, että okei, 20% tuolla, 30% tuolla ja loput tuolla, vaan se antaa yhden näistä näin. Ja silloin kun se antaa se yhden näistä näin, se systeemi, me tiedetään, että okei, tuossa tilassa se on. Se ei ole enää sillä superpositiossa, vaan se romahtaa just siihen tilaan. Tässä tapauksessa se oli nyt tämmöinen tila, missä on pikkasen niin kuin suu auki hymyssä. Mä en kyllä nyt näe sitä täällä vasemmalla, mutta se tarkoittaa siis jotakin näistä tiloista. Ja jos me mitattaisiin se uudestaan se systeemi, niin silloin se uudesta mittauksesta pitäisi, jos me tehdään virheitä, niin saada se sama vastaus kuin sitä edellisestä. Ja just jos me tehdään jotakin siinä mittausten välissä, niin silloinhan se taas voi mennä eri vastaukseksi, se mittaus. Ja nyt mä ehkä pikkasen nopeasti teille nyt selittänyt näitä niin kuin perusjuttuja, ja mä voisin nyt tässä vaiheessa, olisi kiva, jos olisi jotain kysymyksiä, jos haluaisit, että mä selittäisin vielä vähän tarkemmin niin kuin jostakin näistä, että menikö joku juttu ohi, tai halutaanko, että kerrataan vaikka nämä perusasiat vielä yhden kerran. Eipä kukaan kommentoi mitään, mutta nyt kuitenkin musta tuntuu, että mä olin niin innostunut tässä, että mä kerroin niin vähän nopeasti, niin kerrataan vielä vähän nopeasti nämä perusjutut tästä Joo, eli me puhuttiin superpositiosta, voi olla yhtä aikaa 2 eri tilassa systeemi tällä tavalla. Se ei ole ennalta määrätty. Hiukkaset käyttäytyy kuten aallot, eli tavallaan sähkömagneettinen säteily, vaikka valo, niin siellä on fotoneita, ne on tavallaan hiukkasia, koska niillä on tietty hyvin määritelty energia, ja taas elektronit tai jopa virukset mennä tämmöisestä kaksoisraosta ja tehdä niitä aaltoliikkeen omaisia interferenssikuvioita, lomittuminen, niillä on tämmöisiä korrelaatioita, että kun me vaikka tiedetään, mitä se toinen hiukkanen, mikä sen ominaisuus on, se toinenkin sit välttämättä määräytyy, mutta sitä ei ole ennalta taas määrätty, se on yhteinen tila, ja sitten kun me mitataan tosiaan systeemi, sitten niin me saadaan joku hyvin määritelty tulos sieltä, viisari osoittaa johonkin, tuo tila se oli, ja se systeemi menee sitten siihen. Okei, no jatketaan. Missä nyt silleen, kun tavallaan te mietitte, että okei, no missä tämä kvanttimekaniikka on tärkeää tai missä se niin kuin esiintyy, niin sehän niin kuin oikeastaan kvanttimekaniikkahan on joka puolella. Siis, mä voin sanoa, että okei, siis semmoista teoriaa kaikesta ei ole vielä olemassa, että me pystytään selittämään ihan kaikki, mitä maailmankaikkeudessa tapahtuu, mutta nyt niin kuin tavallaan tässä niin kuin jos ajatellaan, miten nämä arkiset laitteet toimii, miten biologiset systeemit toimii, niin siellä kvanttimekaniikka pystyy selittämään näitä ilmiöitä, just niin kuin atomitasoilmiöitä, esimerkiksi biologiassa, valo, siis fotosynteesi, kun valo tulee sinne, sinne viherhiukkaseen, se saadaan sinne kiinni, ja sitten oikeastaan se että miten se valoenergia, kun se on saatu sinne kasviin sisälle, niin miten se liikkuu siellä sitten sinne kohtaan, missä taas se voidaan muuttaa tämmöiseksi niin kuin solulle käyttökelpoiseksi energiaksi, niin sitä paljon tutkitaan ja ihmetellään, että kyllä kvanttimekaniikka täytyisi jotakin osaa olla siinä, koska se ei muuten ajatella, että se ei pysty niin tehokkaasti liikkumaan siellä se energia siellä kasvissa. Tai sitten miten silmä havaitsee, miten me nähdään,
nähdään, niin miten silmä havaitsee fotoneita, niin siinäkin tavallaan kvanttimekaniikka tietysti on siellä taustalla. Teknologiassa me tullaan tähän vielä myöhemmin, niin kuin, että tietysti mitenkä niin kuin nämä sähkölaitteet on rakennettu, niin ne rakennetaan johonkin hyvin niin kuin tarkasti tehtyihin materiaaleihin perustuen, ja sitten materiaalien ominaisuudet tietysti kvanttimekaniikka määrää niitä, miten ne elektronit liikkuu siellä, ja miten niin ne ytimet on siellä materiaalissa asettanut. Itse asiassa jopa kosmologia, niin kuin, että kun sielläkin kvanttimekaniikka on hyvin tärkeää, koska sillä tavalla pystytään niin kuin, paremmin arvioimaan niitä erilaisia energioita, mitä liittyy erilaisiin hiukkasiin tai pimeään aineeseen tai muuhun, ja niin mitenkä maailmankaikkeus on laajentunut ja syntynyt. Niin siellä niin kuin kaikissa näissä kvanttimekaniikka on taustalla. Ja itse asiassa nyt tässä tullaankin tähän niin sanottuun ensimmäiseen kvanttivallankumoukseen, josta niin kuin alettiin, se on vähän hassua, tästä on alettu puhumaan vasta vallankumouksen jälkeen, ja tästä ensimmäisestä kvanttivallankumouksesta, mikä siis tarkoittaa sitä, että me ei vielä niin kuin katsotaan niitä yksittäisiä kvanttitasoja tai yksittäisiä superpositioita, mistä me puhuttiin tuolla aikaisemmin, vaan me nimenomaan katsotaan niin kuin sitä, että mitenkä kvanttimekaniikka, kvanttimekaaniset ilmiöt, jotka sillä taustalla on, niin mitä ne on saanut aikaan, ja miten niitä on pystytty sitten niin kuin käyttämään joissakin käytännön kannalta tärkeissä laitteissa ja mullistamaan sitten niin kuin meidän yhteiskuntaa teknologisesti. Ja totta kai hyvinvointi kasvaa, kun teknologia kehittyy, ja näin se on meille kaikille hyvin tärkeää. Esimerkkejä tästä mä jo pikkasen puhuin. Transistorista. Meinasin jo sanoa se tuossa edellisillä kalvoilla, että esimerkiksi transistorissa, joka niin kuin on nyt kaikissa meidän kännyköissä, läppäreissä, melkein kaikissa elektronisissa laitteissa, oikeastaan elektroniikka perustuu transistoreihin, niin transistori siis on hyvin tärkeä yhteiskunnan kannalta, ja se mitenkä transistori niin kuin tavallaan sähköisenä komponenttina toimii, niin se tietysti voidaan niin kuin klassisen fysiikan nojalla, klassisten tämmöisten yhtälöiden avulla kuvata, mutta se, että miten se transistori niin kuin rakennetaan ja miten ne ilmiöt siellä taustalla, miten ne on saanut alkunsa ja mistä ne kumpuaa, niin siinä on kvanttimekaniikka tärkeää, että esimerkiksi sinne tulee puhutaan semmoisesta niin kuin johtavuusrakenteesta, miten sähkö johtuu siellä transistorin sisällä, niin se on kvanttimekaaninen ilmiö, sitä pystytään kvanttimekaniikan avulla mallintamaan. Eli jos me halutaan rakentaa parempia transistoreita, niin olisi hyvä ymmärtää sitä kvanttimekaniikkaa, eikö niin? No toinen esimerkki on laser, eli laser on semmoinen hyvin, tiedätte, tässä tämä kissa juoksee tämän laservalon perässä, eli se on semmoinen niin kuin valo, joka on hyvin, siinä niin kuin tavallaan, se on tämmöistä valon aaltoliikettä, joka saadaan hyvin tarkasti ne niin kuin, oskilloimaan jossakin halutussa vaiheessa, ja se haluaa tulla hyvin tarkalla taajuudella se koko aaltoliike, ja sitten syntyisi tämmöinen, voidaan niin kuin hyvin fokusoida tämmöinen spotti sitten, jotakin tiettyä väriä, ja sitä laseria siis edelleenkin se laser ei ole niin kuin yksittäisen fotonin aikaansaama ilmiö, vaan siinä on älyttömän paljon fotoneita, sitten älyttömän paljon aaltoliikettä, joka sitten vaan menee samassa vaiheessa ja samalla taajuudella. Ja itse asiassa se ei ole mikään sillä laserin valholla itse asiassa ei ole mitään hyvin määriteltyä energiaa edes, vaan siellä ei ole mikään tiettyä fotonin lukumäärää, vaan se vaihtelee. Ja sen takia se ei ole sen takia se menee nimenomaan tähän ensimmäisen kvanttivallankumouksen piiriin, eli tavallaan sitä voidaan myös mallintaa klassisesti, voidaan ymmärtää klassisesti, mutta sillä taustalla toki on kvanttimekaaninen ilmiö, miten atomit esimerkiksi vaikuttaa sen valokentän kanssa, ja atomit pumppaa energiaa siihen valokenttään, ja se on kvanttimekaaninen ilmiö. Ja sitähän käytetään laseria hyvin monessa eri paikkaa, esimerkiksi viestinnässä, tässä on satelliitin kuva, viivakoodeissa mitataan, ja ennen vanhaahan meillä oli niin sanottuja CD-tä, eli
levyjä, joissa sitten laaserilla laserilla niin kuin havaittiin se, että oliko siellä nyt sitten itse asiassa ykkösiä vai nollia, ja sitten se musiikki toistettiin sitä kautta. Nythän tietysti pleikkarissa vielä on, ja Xboxissa kanssa on laaserit, ne on vähän parempia vaan kuin ne CD-ten laaserit, ja niitä käytetään sielläkin vielä optisessa tiedon varastoinnissa, siis valtavasti käyttökohteita. Ja sitten vielä viimeinen tämmöinen esimerkki näistä käyttökohteista, siis tässä ensimmäisessä kvanttivallankumouksessa on tämmöinen magneettiseen resonanssiin perustuva kuvantaminen MRI, jossa sitten pystytään ottamaan aivoista esimerkiksi kuvia perustuen siihen, mitenkä siellä aivoissa olevat pienet magneettiset momentit, joita kutsutaan spineiksi, niin magneettikentässä pyörii ympäri. Ja se siis kans periaatteessa siellä on ne pienet magneettiset momentit on kvantittuneita, ja se pyöriminen tavallaan sitä voidaan kuvata kvanttimekaniikalla, mutta kun niitä on niin hirveän paljon siellä aivoissa ja ne pyörii, niin kuin siellä ei ole vain yksi, joka pyörii, vaan että pyörii aivan älytön suuri joukko, niin tavallaan sitten taas se voidaan ymmärtää kyllä klassisestikin tai mallintaa klassisestikin se. Eli tässä oli tämä ensimmäinen kvanttivallankumous ja muutamia esimerkkejä siitä. Ja nyt sitten, mikä tämä toinen kvanttivallankumous on? Siis tämä on nyt se asia, mitä oikeastaan, kun mä puhun kvanttiteknologiasta, niin mä tarkoitan. Että mä en tarkoita niitä vanhoja asioita, vaan mä tarkoitan nimenomaan tätä uutta. Ja tässä uudessa nyt on niinku karakteristinen ominaisuus siis se, että tässä pystytään nimenomaan hallitsemaan niitä kvanttisysteemitä näiden yksittäisten kvanttimekanisten tasojen tarkkuudella. Eli pystytään joko kääntämään yksittäisiä kvanttimekanisia tasoja tai hallitsemaan, miten se systeemi on yksittäisellä kvanttimekanisella tasolla, tai ainakin pystyttäisiin niin kuin mittaamaan tai jotenkin hyödyntämään niitä yksittäisiä kvanttimekanisia tasoja. Tämä on niin kuin se, mihinkä nyt ollaan tultu ihan viimeisen 20 vuoden aikana tässä kehityksessä. Ja nyt hyvänä esimerkkinä tästä ja melkein helpompana esimerkkinä on tämmöinen klassisen bitin vastine kvanttimekaniikassa, eli niin sanottu kubitti, kvanttibitti, kubitti. Ja tässä siis on 2 mahdollista kvanttimekanista tasoa, ja sitten niitä kutsutaan aika usein nollaksi ja ykköseksi. Mutta ihan sama, ne voisi olla vaikka se vihreä ja violetti, että niin kuin se vihreä ja violetti kans oli ikään kuin kubitti, se oli 2 mahdollista kvanttimekanista tasoa, ja tässä nyt vaan kutsutaan niitä nollaksi ja ykköseksi. Ja sitten näitä kubitteja siis voidaan ulkoisilla kentillä sitten niin kuin hallita, että ne voidaan esimerkiksi vaikka alustaa aluksi, että ne kaikki menee vaikka nollaksi, ja sitten voidaan lähettää sinne ohjauspulsseja, että se alkaa kääntymään sinne vaikka puoleen väliin nollasta ja ykkösestä, silloin se on yhtä aikaa se superpositiossa, tai sitten voi kääntyä vaikka kokonaan sinne ykköseen, ja silloin se taas on ikään kuin ei superpositiossa, mutta eri tilassa kuin mistä se lähti. Ja niitä voidaan sitten yhdistää, eli kun meillä voi olla kvanttimuisti, missä on sitten hirveän monta näitä kubitteja, ja se kvanttimuisti, niin sitä sitten niitä kubitteja yhdessä käyttämällä ja nimenomaan sitä superpositio- ja lomitusilmiötä käyttämällä, niin voidaan sitten niin kuin toteuttaa laskutoimituksia. Ja nyt, miten tässä on tämmöinen kuva tämmöisestä ikään kuin sirusta, pi-sirusta, tai sitten myöhemmin näette ihan oikein pi-sirun kuva, mutta tässä on tämmöinen kuva pi-sirusta, ja nyt sitten nimenomaan tässä kvanttitietokoneessa, mikä sitten on tämä laite, joka käyttää näitä kubitteja kvanttilaskentaan, niin aika usein se prosessori, se kvanttiprosessori, missä ne kvanttitilat on, niin se on esimerkiksi tämmöinen pi-siru. Ja siellä sitten, niin kuin sanoin, että käytetäänkin sitä sähkön liikettä niinä kvanttibitteinä ja yksittäisiä fotoneita. Ja tällä tavalla sitten, kun me tämmöinen siru tehdään ja sillä on paljon niitä kvanttibittejä, niitä voidaan sitten ohjelmoida, niin kuin normaalilla tietokoneella esimerkiksi voidaan sitten ohjelmoida ohjelmointikielellä, että mitä me halutaan, että ne kubitit siellä tekee. Ja sitten saadaan se kvanttitietokone laskemaan sillä tavalla, kun me halutaan. Ja tässä on nyt yksi kuva esimerkiksi IBM:n kvanttitietokoneesta, millä se ulkoapäin näyttää.
niin tässä on, jos te katsotte niin tätä keskimmäistä kuvaa, tämä on tämmöinen pieni tötsä täällä alhaalla, niin tuolla se prosessori on sisällä ja sitä ei edes näe. Että tämä kaikki ulkokuori tässä itse asiassa on niin sanottu niitä linjoja, mitä pitkin sitten ne ohjaus- ja lukupulssit tuodaan, ja sitten myös tämä jäähdytin, joka on tämä ihan ulkokuori täällä näin, niin se jäähdytin sitten jäähdyttää se hyvin matalan lämpötilaa. Ja itse asiassa niitä jäähdyttimiä käsittääkseni tähänkin tietokoneeseen se on tehty Suomessa ne jäähdyttimet. Ja sitten toinen oli yksi esimerkki, mihin sitä kvanttiteknologiaa voi käyttää, kvanttitietokoneet. Toinen on tämmöinen kvanttisensorit, joissa sitten tarkoitus olisi sit käyttää tätä superpositiota ja lomittumista siihen, että me ei tehtäisikään laskutoimituksia, vaan me pystyttäisiin vaikka havaitsemaan sitten säteilyä hyvin tarkasti, tai voitaisiin rakentaa tämmöinen niin sanottu kvanttitutka, jossa sitten taas niin kuin voitaisiin normaaleja tutkia tarkemmin sitten niin kuin havaita sitten, että missä joku kappale esimerkiksi liikkuu. Ja tietysti sitten myös niin kuin kommunikaatiossa, ei pelkästään sensorit, vaan sitten niin kuin näissä niin kuin tietoliikenteessä itse asiassa pystytään kvanttiteknologiaa käyttämään sillä tavalla välittämään viestejä, että niitä ei voi salakuunnella. Ja tässä itse asiassa on tämmöisen piisirun kuva, että näette, tässä on piisiru ja siellä sitten niitä sähköisiä piirejä on sisällä. Ja mennään eteenpäin sitten. Nyt tässä oli pari esimerkkiä tästä niin kuin, mihin sitä voi käyttää, ja sitten mihinkä sitten niin kuin yleisemmin kvanttitietokoneella pystytään vaikka ratkaisemaan niin kuin hirveän paljon sitten tulevaisuudessa ainakin pystytään ratkaisemaan sitten hirveän paljon erilaisia laskennallisia ongelmia. Ja sitten kun ne kvanttitietokoneet tulee niin suurimuistisiksi ja tarkoiksi, että niitä voi käyttää sitten oikeasti niin kuin hyödyksi näissä ongelmien ratkaisussa, niin eli ne olisi parempia kuin normaali tietokone, niin silloin täällä aukeaa niin kuin aika paljon kaikkia uusia mahdollisuuksia. Esimerkiksi voitaisiin kehittää uusia lääkkeitä tai tekoälyssä joissakin ongelmissa voitaisiin käyttää varmaan sitten kupitteja, hyvin paljon pienempää määrää niitä kupitteja sitten sen sijaan, että meillä olisi silloin hirveän suuri klassinen verkko ja joutuisi tekemään paljon siellä operaatioita, niin voisi mahdollisesti hyvin pienellä määrällä kupitteja saada hyvin älykkään tekoälyn tehtyä joissakin tilanteissa. Ja sitten tämä kvantti-internet nyt on sitä kvanttiviestintää, mistä me puhutaan, että halutaan rakentaa tämmöinen verkko. Itse asiassa sitä nyt aloitetaan se verkon rakentaminen Euroopassa, eli tulee tämmöinen niin kuin semmoinen tosiaan verkko eri Euroopan maiden välille, että pystytään sitten niin kuin tällä kvanttiviestinnällä viestimään siellä, ja silloin tulee parempaa tietoturvaa, ja tietoturvassa muutenkin kvanttimekaniikkaa voi käyttää. Ja tässä niin ehkä yksi semmoinen, mikä on tärkeä huomioida tässä se, että kvantti ei tule korvaamaan tietenkään kaikkea klassista. Edelleenkin tarvitaan normaalia tekoälyn kehitystä hyvin paljon, itse asiassa varmaan enemmän, koska nyt se kvanttimekaniikka tuo siihen uusia sävyjä ja uusia tapoja, millä joissakin asioissa voitaisiin tehdä paremmin asioita, ja se on niin kuin tässä se meidän sanoma. Tämä on uutta teknologiaa, ja tämä vahvistaa vanhaa ja rakentuu vanhan päälle. Suomessa on tämmöinen yritys IQM, joka rakentaa itse asiassa kvanttitietokoneita, perustuu näihin suprajohtaviin piireihin, niin kuin näette, tässä on hyvin samannäköinen kuva kuin mitä siinä IBM-koneessa. Ja tämä on hieno juttu. Suomessa on nyt myös työpaikkoja kvanttitietokoneen rakentajille. Ja itse asiassa Suomessa me ollaan nyt rakentamassa tämmöistä niin sanottua kvanttilaskentainfrastruktuuria, eli VTT:lle itse asiassa on nyt valtio myöntänyt yli 20 miljoonaa tai allokoinut yli 20 miljoonaa budjettia, jotta voitaisiin hankkia ihan oikea kvanttitietokone Suomeen, ja sitten Aalto-yliopisto ja CS on tässä konsortiossa mukana toteuttamassa tätä kvanttilaskentainfrastruktuuria, ja toivottavasti siihenkin pääsee sitten melko pian myös ihan kaikki, jotka haluaa, niin käsiksi voidaan sitten laskea suomalaisilla kvanttitietokoneilla, ei ole pakko sitten aina laskea ulkomaalaisilla kvanttitietokoneilla. Ja sitten niin kuin, jos on tästä kiinnostunut ja haluaa opiskella, niin esimerkiksi Turussa, Aalto-yliopistossa ja Helsingin yliopistossa on paljon niin kuin hyviä fysiikan opintolinjoja, ja tietysti muissakin yliopistoissa
sitten on teoreettista fysiikkaa ja on myös kokeellista fysiikkaa, joka sitten se kokeellinen fysiikka on etenkin tärkeää tässä kvanttitietokoneen rakentamisessa. Teoreettinen fysiikka ehkä sitten enemmän tärkeää siinä, jos on niitä kvanttiohjelmointia tai algoritmeja tehdä. Ja itse asiassa tämä kvanttiteknologian kehitys on tässä kvanttiteknologian huippuyksikössä nyt sitten kulminoituu Suomessa. Tämä QTF on Quantum Technology Finland, ja siellä sitten niin kuin hirveästi tehdään tutkimusta ja myös tätä outreach-toimintaa kvanttiteknologiassa. Nopeasti näistä työkaluista, eli IBM:llä esimerkiksi sellainen Qiskit verkossa, se on semmoinen ohjelmisto, koodikirjasto kanssa, jossa sitten pystyy sen kautta pystyy sitten ohjelmoimaan näitä kvanttitietokoneita, mitä IBM:llä on esimerkiksi verkossa, ja saattaa olla jopa muitakin kvanttikoneita pystyy ehkä sillä ohjelmoinnilla ainakin tulevaisuudessa sitten pystyy sitä käyttämään vähän yleisempänä työkaluna. Sitten on myös tämmöinen Amazonilla tämmöinen AWS-pilvipalvelu, josta pystyy myös samalla tavalla tekemään laskuja. Siis nämä on nyt niitä ulkomaalaisia palveluita, toivottavasti Suomeenkin tulee oma palvelu pian. Ja jos on kiinnostunut tästä kvanttitietokoneista ja kvanttiteknologiasta enemmän, niin tässä on tämmöinen pieni mainos tähän tämmöiseen niin sanottuun QPlay-projektiin, joka on tämmöinen projekti, jossa on Aalto-yliopisto ja Turun yliopisto mukana, ja siinä niin kuin tehdään esimerkiksi pelejä kvanttitietokoneisiin. Niin mä itse asiassa laitan nyt teille tämmöisen linkin tuommoiseen dokkariin, ja siellä on semmoinen PDF, teidän kannattaa chatista käydä avaamassa se PDF. Siellä on pieni yhteenveto tästä, mitä ollaan puhuttu, ja sitten siellä on myös linkki tällaiseen semmoisen Quantum Tic-Tac-Toe-peliin. Ja nyt kannattaa kaikkien käydä nyt, kannattaa jo etukäteen käydä klikkaamassa sitä linkkiä. Mä tuun siihen vähän myöhemmin tässä vielä, ehkä teillä sitten onkin jo vielä aikaa käydä klikkaamassa, niin se on oikeastaan hetki, että se avautuu. On myös tämmöinen niin sanottu Q-Cards-peli kehitetty siinä Quantum Playssä, ja tässä niin on nyt mahdollisuus tulla esimerkiksi, jos on kiinnostunut näistä kvanttipeleistä teidän koulut, niin Darja Anttila kannattaa ottaa yhteyttä, se yhteystieto on siinä PDF:ssä, minkä mä laitoin, niin voi tulla vetää tämmöisiä pelisessioita teidän koululle tästä Q-Cards-pelistä esimerkiksi. Ja sitten on tämä tämmöinen Q-Play and Learn tapahtuma 14.12. Tapahtuu, ja tässä kanssa tähänkin kannattaa ottaa sitten, kannattaa ottaa tästäkin vaari, jos on kiinnostusta, ja osallistua tähän taas PDF:ssä lisää ohjeita. Okei, tässä on vähän kiitoksia tämän piirtäjille ja esitelmän tekijöille, ja niin nyt tässä on meillä hetki vielä aikaa, niin mennä tähän tic-tac-toe, Quantum Tic-Tac-Toe-peliin, ja nyt klikatkaa tosiaan sitä linkkiä, sitä Tic-Tac-Toe-linkkiä siinä PDF:ssä, jotta niin saatte sen auki ihmiset, ja itse asiassa voi myös asentaa Google Playssa tämän, kun kirjoittaa tämän Tic-Tac-Toe, niin sen voi Google Playssa asentaa myös älypuhelimeen, ja sitten älypuhelimen kanssa itse asiassa voi pelata myös tekoälyä vastaan, että tuossa web-selaimella ei voi pelata tekoälyä vastaan. Niin nyt kaikki voi asennella sitä, jos asentaa sen tietokoneella web-selaimeen, niin sitten niin siihen tarvitsee siis 2 pelaajaa. Silloin kännykkää, jos asentaa, niin voi pelata myös tietokonetta vastaan. Tämä peli siis toimii, tässä nyt on niitä superpositio- ja lomittumisperiaatteita käytössä. Tämä peli toimii niin, siinä voi säätää sitä kvanttisuustasoa. Jos se laittaa 0, niin silloin se on normaali ristinolla-peli, siinä ei ole mitään ihmeellistä. Mutta jos se laittaa sinne maksimiin, niin sitten sinne tulee tämmöisiä ominaisuuksia, kun esimerkiksi jos on sininen tämä risti, niin se tarkoittaa sitä, että se ei ole vielä finaali, sitä ei ole vielä mitattu sitä ristiä, vaan sen tila voi vielä muuttua. Ja niitä saa tuommoisia sinisiä ristejä vaikka vaan painamalla siitä. Sitten jos pitää pohjassa sitä hiiren nappia ja vetää yhdestä ruudusta toiseen, niin niihin ruutuihin se tulee tämmöisen superpositiotilaan. Eli silloin se on niin 50% tuossa vasemmassa, 50% oikeassa. Ne ei tarvitse olla vierekkäiset ruudut. Ja sitten kun sitä mitataan, niin silloin se romahtaa jompaan kumpaan. Ja niin vasta ne punaiset merkit sitten, mitä sinne tulee mittauksen jälkeen tai sen pelin siinä lopussa, niin sitten ne vasta vaikuttaa siihen, että kuka voitti peli. Et silloin pitää saada se kolmen suora. Nyt jos meillä on superpositio ja sitten se ottaa sen nollasen tuosta, kun on maksimikvanttisuus käytössä, niin jos se nolla tekee niin superposition niin, että se on niin kuin
yhdessä ruudussa ja sitten se vetää sen sinne toiseen ruutuun, niin se tulee tämmöiseen lomittuneeseen tilaan, missä sitten sanotaan, että 50% on mahdollista, että se risti on tuossa ihan vasemmanpuolisemmaisessa ja 25% se voi olla kummassakaan semmoisesta oikeassa. Ja sitten lopussa, kun sitä vaikka mitataan, niin se voi esimerkiksi näyttää tältä ja sitten se peli itse asiassa jatkuu tästä. Jos kaikki ruudut ei sen mittauksen jälkeen ole punaisena, niin se jatkuu se peli vielä tästä näin. Ja, niin nyt ottakaa vaikka, yrittäkääpä sitä vaikka pelata siellä, nyt jos olette saanut sen käyntiin, ja mulla on tässä kans tämä peli käynnissä, mä voin tuosta näette, että tuosta voi säätää sitä kvanttisuustasoa, ja mä laitan sen tuonne maksimiin, ja tämä on nyt versus-peli, eli tässä nettisalaimella tosiaan ei voi pelata tekoälyä vastaan, mutta kännykällä voi, ja mä heitän tuosta tuollaisen superposition tuohon noin aluksi, ja nyt sitten, jos nyt on nolla voisi sanoa, että okei, mä mittaan, mä panen tätä collapse-ruutua, mitataan tuosta, okei, nyt se menikin se risti tonne noin, no, mutta nyt onkin ristin vuoro taas, se mittauskin vie vuoroa, ja nyt risti vetää noin, oho, nyt mitäs tämä nyt tekee, tuossa voisi tulla nyt 3 suora, niin nolla vetää tuosta vaikka, että tekee tämmöisen lomittuneen tilan, eli sitten lomituksella voi saada pois sitä todennäköisyyttä sieltä tuolta noin, että siihen ei tulisikaan sitten niin paljon niitä ristille, mutta risti vetääkin tonne taas tolleen noin, ja nyt nolla miettii, hei, vedetään tuosta taas tuommoinen lomitus, oho, risti vetää, risti haluaa tuohon, ja sitten nolla vetää tuohon. Nyt kun tämä täyttyy tämä ruudukko, sitten ne mitataan, ja nyt on taas ristivuoro, kun se oli äsken nolla. No niin, tuossa on nyt 2 ristiä tuli tuonne, niin risti voittaa noin. Paitsi nyt on nollan vuoro, se sai, nollalla oli tasoittava, niin tulikin tasapeli. Okei, tolleen se nyt toimii, ja mä kiitän nyt teitä tässä vaiheessa, ja toivottavasti teille nyt jäi pikkasen aikaa sitä Quantum Tic-Tac-Toeta pelata siellä luokissa, ja jos ei, niin pälkällä sitten vaikka. Kiitos paljon, ja jos on vielä joku kommentti tai kysymys tähän ihan loppuun, niin mä voin vastata. Tuossa tuli chatissa tämmöinen, että meiltä meni alku ohi, kun ei saatu ääniä päälle, niin mä oon nyt nauhoittanut tän näin. Ja niin toivottavasti se nauhoitus sitten saadaan sitten teille